4 kuukautta sitten tein videon. On 4 kuukautta, joo. 4 kuukautta sitten videon top 5 parhaan aseen Fortniteissa. Ja aika paljon on lisätty uusia aseita. Ja en ajatellut tehdä mitään, että uusi on top 5 parhaan aseet. Vaan nyt käännetään päälaelle ja tehdään top 5 huonommat aseet. Ja ensinnäkin tiedän, että tuun ottamaan aika paljon eriäviä mielipiteitä tästä, mutta muistakaa, että se on mun oma lista, että se on niinku persoonallinen. Kaikki aseet ei miellytä, mitä siinä listassa on muita, mutta ne on omasta mielestä huonoimmat aseet. Ja me otamme kokonaisuuteen, että joku harmaa bursti on aika huono ase, mutta sen takia se ei ole listalla, koska siinä otetaan kaikki värit huomioon. Että bursteissa on vielä kuitenkin se, normaaleissa bursteissa on se vihreä sininen, ja sininen on ainakin sellainen, että sitä tulee käytetty aika paljon, niin jos ei löydy mitään parempaa asetta. No, sininen Assault Rifle on ehkä parempi. Antaa nyt sen olla sininen. Kokonaisuuteen otetaan ne aseet ja sitten me laitan tonne vasempaan yläkulmaan kaikki tiedot niistä ja selittelee jotain sellaisia liibalaabaa siinä, että ne tiedot on kyllä ihan oikeet, että ne on otettu sovelluksesta. Tietyt kriteerit on sellainen, että kui yleisiä ne on ja mistä niitä saa, kun joita aseita ei saa laatikoista. Mutta se tulee sitten myöhemmin näissä videoissa selville. Ja sitten jos on jotain toisia aseita, niin koitan selittää omasta mielestä, miksi se toinen ase on parempi. Ja enköhän me ei selittää siinä, mutta lähdetään nyt suoraan numero 5 tästä. No niin, 5. on granaatti. Vahinko on ihan ok, mutta se huono puoli on siinä, että ne pomppii aika paljon, että jos se heität seinää, niin se pomppaa siitä pois. Toisin kuin klingeri, mikä jää siihen seinään kiinni ja muutenkin tuo granaatti on vähän tollen, että kyllä niitä tulee heitettyä, jos niitä on, mutta sitten jos taas löytyy jotain klingereitä tai jotain vähän parempia granaatteja, niin ne sitten vie voiton siinä, että ei oo mitään suurempaa syytä, mutta piti vaan tuo granaatti saada tohon listaan. 4. sit löytyy pumppuhaulikko. Me tiedät, että tästä tulee aika paljon lokaaniskaa, koska aika moni käyttää pumppuhaulikkoa, mutta sanotaan nyt, että pumppuhaulikko, siinä on niin huono se tulinopeus, että jos joudut taisteluun pumppuhaulikolla taktisen haulikon kanssa, niin jos sä ammut yhdenkin panoksen ohi tai et ammu suoraan päähän, niin se aika nopeasti kuolet, koska taktinen on paljon nopeampi kuin pumppuhaulikko. Se on se suurin syy, miksi pumppuhaulikko löytyy 4. Taktinen haulikko, se on vaan niin paljon parempi omasta mielestä. Ja pumpulla on oikeastaan se pääosuma pitää saada. Se on helvetin tehokas, jos ampuu päähän, mutta sit ilman pääosumaa taas se on vähän sellainen, että jos mulla on pumppuhaulikko, vaikka sininen, sanotaan sininen, ja löydän harmaa taktisen haulikon, niin se lähtee heti vaihtoon se pumppuhaulikko. Ihan vaan sen takia, että taktisella haulikolla on niin paljon tullut ammuttu, niin silloin on paljon helpompi ampua. Ja me tiedät, että aika moni on eri mieltä, mutta se on vaan mielipidekysymys, millä on oppinut pelaamaan. Sitten siirrytään suoraan 3. C4. Tästä ei varmaan tarvitse sanoa paljon, että tää on ehkä turhin ase tässä pelissä, mutta siinä on syyt, miksi on 3. vasta. Että aika surkea ase kaiken puoli.
damage vaan 70 ja ei tuu koskaan oikein käytettyä näitä. Ei jaksa kytätä missään kuumalla pallolla mitä sellaista, että joku juoksee siihen, että aika turha ase ja uskon, että tää C4 tullaan poistamaan tästä pelistä ihan lähiaikoina. Sitten siirrytään kakkoseen, missä on revolveri. Vahinko, se on ihan ok. Lippaa koko aika pieni. Latausnopeus kestää aika kauan. Plus ne isoimmat jutut on se, että se on aika epätarkkaa se. Ja ennen kuin se käytti pieniä panoksia, niin se oli ihan sellainen ok. Mut nykyään kun se käyttää medium panoksia, niin kuka pitää revolveria mukana, jos löytyy joku kiväri tai bursti tai joku sellainen, niin ei siinä kukaan täysjärkinen pidä revolveria mukana. Että jäänyt aika turhaksi aseeksi, niin paljon parempia pistoleita löytyy tästä. En tiedä voiko sitä enää laske pistolit, mutta niin paljon parempi pistolet löytyy tästä pelistä. Nyt otetaan pari kunniamainintaa tähän. Klingeri, ihan ok granaatti, mutta jos joku näistä poistuu tosta listalta, niin ei tää klingeri ottaa sen paikan. Se kyllä siltä saa tapettua, jos heittää tarpeeksi niitä. Ja varsinkin tällaisissa isoissa 50, vastaan 50 peleissä, niin kyllä sillä saa tappoja, mutta en suosittele. Ja toisena löytyy minigani. En oikein näe mitään järkeä. Squadissa se onhan ok. Soolossa tai duossa kukaan ei pidä sitä mukana. Että minigani on se toinen, mikä olisi tässä listalla, jos joku ase poistuisi. Päässä ykköseen. Äänenvoimitettu konepistoli. Parempan nimenä ehkä on se Silenced Submachine Gun. Suuri syy, miksi tää on ykkösenä, on se, että näitä tulee laatikosta. Ja tiedät varmaan se tunteen. Näet laatikon jossain. Juokset sitä laatikkoa kohti. Ajattelet, että nyt me saa jonkun rynkyn, nyt me saa jonkun burstin, saan singon. Ja meet aukasemaan sen, niin sieltä hyppää se vitun harmaa Submachine Gun. Se vitun tunne siitä, että ei jumalauta tällainen. Ja sit menet toisen laatikon auki, sama juttu käy siellä. Se saa kyllä tunteet pinnalle siinä vaiheessa. Siis ei esiin mitään, mutta toisi kuin revolverissa, niitä ei tuu laatikosta. Näitä taas tulee laatikosta, niin se on se ainut miinus, mikä vie tän ykköseksi. Tää on nopea ase, mutta damagekin pyörii siinä 17-19, niin ei mikään hyvä ase, ja oikeastaan en tuu pitämään näitä koskaan mukana. No, tästä tietysti pidin mukana, piti jotain klippejä saada siitä aseesta, mutta en muuten pidä ikinä tätä asetta mukana. Tässä oli ne 5 vuoden tasetta. Tiedän, että pumppuhaulikko tulee keräämään eriäviä mielipiteitä, mutta muistakaa vielä, että tää on mun oma mielipide, että enemmän pelaan kyllä itse taktisella haulikolla. Ja se oli oikeastaan aika suuri syy, miksi pumppuhaulikko on tässä listalla. Ei se huono ase oo, mutta en tuu itse pitämään sitä mukana, jos on mahdollista taktinen haulikko. En tiedä mikä olisi seuraava video, kuvaanko englanniksi vai suomeksi ja minkälaisen videokuvaan sellainen, missä puhutaan, niin en tuu ainakaan vähän aikaa tekemään mitään aseisiin liittyvää. Saatan jotain videoita laittaa jossain vaiheessa. Mutta eiköhän siinä ole kaikki tällä kertaa. Minä lähden takaisin vähän kuvailemaan tohon seuraavaan videoon, mikä ei ole mikään tällainen. Vähän materiaalia siihen ja nyt vielä kun tää 50 vastaan 50 on tässä vähän aikaa vielä, niin pitää se siinä vähän kuvailla, että helvetin hyvä pelimuoto, varsinkin tää
varsinkin tää V2, ne paras tätä aika paljon, tätä 50-50. Niin. Ei siinä, siinä oli kaikki tässä videossa ja toivottavasti nähdään seuraavassa videossa.